No niin, eli moroa taas kaikille ja nyt oli jälleen luvassa vähän Mersu ovipahvien värkkäilyä ja tää toinen alkaisi olemaan siinä vaiheessa, että voidaan lyö kaiutin kankaaseen vähän hartsia ja sen jälkeen sitten lasikuitua sun muuta. Ja tämä toinen on siinä vaiheessa, että vähän vielä pingotella kangasta ja nää on vähän perseistä tehdä nämä venytykset. Ei oo mikään helpoin homma, että saa kurtuttomaksi tuo kanka. Tässäkin on vähän tämmöstä, mutta tuskinpa tuo hirveesti haittaa, kun laittaa sitä lasikuitua ja pakkelia sun muuta siihen päälle. Mutta joo. Eiköhän me ruveta vähän noita hartseja sekoittelemaan ja lyö vähän siihen, että se kastuu ja sittenhän se lähtee kovettumaan. Voisi vielä tänne talliin lyö joku lämmittimeen urisemaan, että kovettuisi nopeammin ja näin. Mutta ei muuta kuin ruvetaan hommiin. Olen kokeillut, että se mahtuu. Jää varmaan 1,5 senttiä siihen kynnykseen ja niin edelleen. Joo, nyt se alkaisi olla kauttaaltaan hartsattu, mutta mä luulen, että tälle illalle lopetellaan, nimittäin täällä tallissa on aika kovat käryt tällä hetkellä. Rupiaa päätä särkimään ja niin edelleen, että eiköhän mä jatkella taas huomenna. No niin, se olisi nyt seuraava ilta ja nehän olisi kovettunut nuo hartsit tähän kankaaseen ja voitais ruveta vähän lasikuitua laittaa pintaa. Eli mäpä sekoitan taas hartsit ja ruvetaan läiskimään pohjalle eka vähän hartsia ja sitten lasikuitua päälle ja siihen taas päälle vähän hartsia. Voisi tätä ylimääräistä kangasta varmaan vähän leikille. Vai en tiedä auttaako se asiaa. Tai joo. Saapa nähdä mitä taas tulee. Joo, ruvetaanpa taas hommi. Joo, nyt on koko pahvi taas läträtty, mutta huomasin, että nuo hakaneulat, millä mä sain pingotettua tuon vähän paremmin, niin nehän on jäänyt ihan kunnolla siihen kiinni. Joten mun pitää ne nipsasta varmaan sivuleikkurilla pois. Ei oikein muu auta. Ihan hyvinhän ne lähti tämmöisillä peltisaksillakin. Nyttenpä ruvetaan ottaa tuolta vähän kuitua ja länttäilemään sitä tuohon ympäriinsä. No niin, siinä on eka lasikuitukerros ja ihan hyvin kai se taas onnistu. Vähän ilmaa tuolla välissä, mutta eipä se hirviästi varmaan haittaa. Joo, pitääpä taas lähteä
pois ennen kuin pyörtyy näihin höyryihin. Jatketaan. No niin, se oli taas seuraava päivä ja koulusta kotia selvitty. Siinä olisi eka lasikuitukerros ja voisi siihen tässä toisen vielä utasta. Ainakin näitä huonompia kohtia, niin tulee ainakin vähän vahvimmat näistä, ei heti lahoo. Tuonne jäi vähän ilmaa alle, mutta jospa se ei aivan älyttömästi haittaa. Voisi noita toki jollain ehkä halkasta ja painella tai jotain, mutta ei se ole niin justiis. Joo, pitääpä varmaan noita säikeitä leikillä vähän sen pois ja ottaa uusi kerros työn alle. Joo, siinä olisi nyt toinen lasikuitukerros kauttaaltaan laitettu ja saapa nähdä, että miten se kovettuu, että pääsisikö illalla laittamaan jo tämmöstä pintaa. Mutta joo, kattellaan. No niin, nyt sitä elettäis torstai-iltaa ja voitais laittaa vähän se tätä jo tuohon pintaan. Eli vähän jos kokeilis vaikka tuohon isolle alueelle lätkästä. En oo ennen tätä lasikuitukittiä käyttänyt. En usko, että hirviästi eroaa siitä muovikitistä, mutta kohtapa se selviää. Sekoitellaan tuossa kitit ja levitellään vähän. Niinku miltä tuntuu. Vähän väsyttää jo, niin ei hirviästi jaksa enää tälle iltaa värkätä, mutta aloitetaan sekoittamisella. On muuten aika pehmeitä tavaraa. Lähdetään vaikka tuommoisella liikkeelle. Laitetaan vielä tuo kovete ja aletaan kittaa. Siinä on varmaan ihan tarpeeksi. Sitten vähän sekoitellaan ja näin. Joo, eiköhän ne alkukittailut alkaisi olemaan siinä ja katsotaanpa mitä näille seuraavaksi sitten keksitään. Tekis melkein mieli luvata, että ollaan jo viimeistelyvaiheessa tämän ovipahvin suhteen seuraavassa ovipahvivideossa, mutta työtahti nyt on ollut vähän mitä on ollut, että ei tohi hirveesti lupailla, niin ei ainakaan pety. Mutta joo, tämmönen video tällä kertaa ja jatketaanpa taas ensi videon parissa. Se on moro!